Se on suomiutti terve. Nyt on kyllä semmoinen juoma, että itseäkin hirvittää. Mitä teille sanoo tämmöiset addiktiivit, kun niitä liitetään niinku juotavaan juomaan? Samea, keltuasmainen, keltainen. Ei saakeli oikeesti. Tuo keltuasmainen on varsinkin niin. Joo, ei. Tuota noin. Bowls Advocate. Munaalikööri. Hollantilainen. Tämä resepti on pidetty salassa. Hollantilaisena salaisuutena monta vuosisataa. Tähän käytetään ainoastaan tuoreimpia munia, että saadaan pehmeä kermainen maku. Joo, munaliköörin. No, en ole kyllä ikinä tietääkseni juonut munaliköörin. Kunhan tekee joulusi niitä eggnogia, niin mä veikkaan, että niihin tämmöistä saattaa olla, että käytetään. Miten mä ihan googletan? Eggnog. Miten tuolta? Munat otii. Jaa, siihen lyö ihan munat tuota. Tässä on tämmönen maitoa, kermaa, munaa, sokeria, rommia, konikkeita, viskiä. Joo. Ehkä ei meikäläisen. Kananmunista sinänsä kyllä tykkää, mutta ehkä en tuolla niinku raakana rokin tapaa juotuna, niin ei välttämättä. Joo. Puolitra pullo, 16,42 maksaa. 32,64 on litrahinta. Joo. Ei se auta muuta kuin Balls to the Walls. Hyi helekkari oikeesti. Kuka puristi joku valtava fin? Boksautustarina. Mikä se on se? Tulee joskus myöhään illalla se plastiikkakirurgi, mikä tyhjentää ihmisiltä kaikenlaisia paiseita ja rupiini on tämä kyllä. Tää on just semmoista. Voi pitikö ruveta tuotakin miettimään. Nyt ei ole pitkään aikaa niinku oikeasti tehnyt näin pahaa, kun alkaa maistaa jotain juomaa. Tää näyttääkin näin pahalta. Mä ymmärrän, että tämä saattaa olla niinku tärkeä ainesosakin drinkissä, mutta minähän tietenkin nautin nämä tällaisena. On kyllä keltuosmainen. Se on niinku oi vittu. Ajatus on pahempi kuin tämä maku. Se se niinku kun nielasee, niin se tavallaan niinku se neste menee niin kahtia sillä ja se niinku se muuttuu esimerkiksi niinku kahdeksi erilliseksi klimpiksi tämä. Se näkee tuostakin oikein, että miten se on niinku tommoista klimppimaista. On vittu. Kaikkea sitä ihminen keksiikin sakli. Joo, erittäin täydellinen tämä kyllä on. Tästä tulee mieleen semmonen vähän niinku toffeemainen. Tää on niin makia. Tämmöstä voisi ihan hyvin olla jonkun konvehin sisällä tai sillä, että tää on melkein niinku niin jäykkää tavaraa, että se niinku joo niinku olemuksesta. Ja miksi eipä maultakin joo. Itse asiassa nyt kun tää nautti, niin tämähän maistuukin jo jopa melkein hyvälle. Tuota. Tuo ajatus ja kuvaus tästä, niin nämä on niin kuin pahimmat tässä oikeastaan. Tämä loppujen lopuksi oli aivan ok. Ja tuo ensimmäinen hörppö oli aika paha, mutta kyllä tälle jollaista henkistä haasteista pitää antaa vähän pisteitä. Joo. Joo. Laitetaanpa tälle 2/5. Morjes.